Tuu kurkistamaan Blackboxin turvallisen ampujan koulutukseen. Koulutus on jaettu 2 päivään, yhteensä 6 tuntia. Koulutus tähtää Blackboxin turvallisen ampujan sertifikaattiin. Ensimmäisenä päivänä tutustuttiin Glockiin ja sen tekniikkaan. Käytiin läpi aseote, turvallinen käsittely ja miten ase toimii laukauksessa. Harjoiteltiin myös aseen turvallisuustarkistusta ennen ja jälkeen toiminnan sekä erilaisia häiriötilanteita ja niiden poistamista. Kaikki tehtiin rauhallisesti, ohjatusti ja toistoilla. Toinen päivä valmisteli suoraan näyttökoetta varten. Mukaan harjoitteluun tuli myös asevyö, jossa oli lipastaskut ja asekotelo. Siirryttiin radalla noin 7 metriin ja alettiin harjoitella kaikkia ensimmäisen päivän asioita käytännössä. Ammunnan lomassa tehtiin toimintatarkistuksia ja häiriön poistoja, eli kaikki opittu vietiin suoraan käytäntöön tilanteessa, jossa ase oli ladattuna ja toiminnassa. Näyttökoe alkoi 20 metristä pöydältä. Pöydällä oli ase, 2 lipasta ja 5 patruunaa. Tein turvallisuustarkistuksen ja pidin aseen koko ajan osoitettuna ampumaseinään. Siirryin lähemmäs noin 10 metriin. Tässä myös aseen piippu koko ajan ampumaseinää kohti. Asetin varusteet pöydälle ja odotin lupaa jatkaa. Laitoin tyhjän aseen asekoteloon, latasin lippaat ohjeen mukaan, ensimmäiseen 2 patruunaa ja toiseen 3 patruunaa ja aloitin suorituksen. Ensimmäiset 2 laukausta ja lippaan vaihto, sitten 2 laukausta, lipas pois ja häiriön poisto. Kaikkien laukausten tuli osua taulussa A-alueelle. Samalla tarkistus, että ase on tyhjä ja ase takaisin pöydälle. Kouluttaja antaa luvan siirtyä takaisin 20 metriin, lippaat ja ase mukaan. Samalla taas aseen piippu pidettiin koko ajan kohti ampumaseinää. Lippaat pöydälle, tarkistus, että ase on tyhjä, ase pöydälle, näyttökoe suoritettu. Kurssi oli selkeä, turvallinen ja hyvin ohjattu alusta loppuun. Kaikki rakentui niin, että perusteet siirtyivät käytäntöön hallitusti. Tervetuloa koulutukseen. Nähdään Blackboxilla.